Tää sininen uusi alkuvaa. Nopea pallo keskellä, otetaan uudestaan alkuun. Ei alkanut hirveän hyvin. Peikku, uskalla, jos on tyhjää tilaa edetä, niin pitää mennä! Uskalla, sininen! Uskalla! Peikku, liike! Näin, hyvä Peikku! Ja vielä! Näin, hyvä leikki! Ei vaan saatu kameralle sitä. Hyvä akseli, hieno viimeistely. Sinne vaan nopeläälle. Ai niin, kas. Akseli, auta. Auttakaa alankoa. Hyvä Peikku. Ja vaan akseli. Hyvä vetoju. Akseli, Julius, nosta vaan kun pallo toisessa päässä, niin tuu maalivahdin alueen reunaan siihen. Iske vaan, Akseli, iske vaan. Jes. Hienoo. Hyvä oli. Hyvä Niklas. Taas kannattaako sinisten tulla tänne riviin seisoksi meillä vetäytymissääntöä? Miettikää vähän, löytäkää musta paitanen sieltä. Tehkää vaikee vaan. Hyvä Akseli, just noin. Hyvä Penkku. Niklas, sulla on siinä ja Alanko ottaa lyhyttä pois sen, mitä pystyy siellä ole. Voiko Akseli jättää selän taakse? Seuraa. Penkku, älä päästä selän taakse, niin? Hyvä. Valko! Akseli, vie vaan! Hyvä Nikke! Sinne on ahdas! Se oli niin kova tykki, että se jäi tolleen. Se lähti vielä sanoa tömps. Ja sit kun se menee maalivahdin kädestä, niin se... Hei! Pari minsa on Mikke, mennään, muista ei, sun ei ole pakko mennä ihan selkeäkin. Puolusta myös sitä tyhjää tilaa siinä sun takana. Kukaan ei saa päästä sinne. Hyvä! Hieno maali alako! Hei, sit kun vaihdetaan, tehdään sillain, että... Leivi menee tuonne kärkipelaajaksi. Alanko tilalle, Niilo tulee tähän laitaan ja Jaakko menee tuonne kauempaan laitaan. Jätetään Nikke pohjapelaajaksi vielä hetkeksi aikaa. Oh no, te tulee hyökkäys tänne. No Akseli ei tuo aikaa. Okei, rohkee! Nyt Alanko siellä! Tekee se! Hyvä Niklas! Alanko teki? Peliäkö? Päättääkö vaan? Kyllä. Kohta pääsette. Onko nämä pelit kestää? Nämä oli 2x12 minuuttia muistaakseni. Elikkä siis 24, ei kun. Missä olisi tilaa? Jees, hyvä Niklas! Hyvä Niklas! Ja Akseli siihen vaan. Musta oikeatakin saa käyttää. Rauha vaan Niklas, rauha vaan. Ota kiiviä! Ei mitään, Julius. Ei mitään, metri liian pitkälle, palta ihan vähän. Leki puolustaa. Akseli puolustaa, se on vapaa potku mustalle. Kaikki maali eteen sininen, puolustaa. Hyvä olisi. Nyt mokee, mutta älkää menkö kauheasti mokee. Laita päälle. Katse ylös, pääsetkö itse? Hieno oli. Avaa, hyvä maali vai tieno torjuttaa. Sininen, käänny jo, Peikku, käänny! Älkää kääntäkö selkää tossa. Jes, leki vaihtaa! Ryppö jää! Näin. Hyvä pojat. Vai jätkät.
vähän laiska alku, mutta se oli vaan 30 sekkaa ja sitten ruvettiin pelaa. Ensi pelissä vaan pitää olla hereillä heti alusta asti. Hyvä Leevi, vie vaan Leevi, jes! Tosi hyvä. Ota akseli vettä vaan säkin. Vänikke loppuun asti nyt! Maalille! Hyvä Yrinikke! Siinä oma paikka! Leevi käänny jo. Löydä sitä ylhäältä yksi mustapaitane, ketä pidät. Niilo, kannattaako sun mennä ihan reunaankin välttämättä? Voiko peittää keskustaa samalla, kun otat mustan myös kontrolliin? Siihen kiva Leevi. Kiva! Yes. Ja liike, sininen liike. Sitten rauha. Vie vaan. Tuu Jako auttaa. Hyvä Niilo, hieno käännös. Tukaa vähän kauemmas. Näette sieltä kyllä peli. Ja Leevi, vie vaan. Nyt Jako, missä olisi tyhjää tilaa? Missä olisi tila sininen? Ja vaan nopeellään, nopeammin sininen lähelle. Näin. Ja liikkeelle Jaakko. Hyvä syöttö, hyvä Leevi. Nyt. Saa vetää vasurillakin. Ees! Hyvä Niklas, hyvä Leevi. Hieno maali. Sitten kun vaihdetaan seuraavan kerran, niin Malanko menee pohjapelaajaksi. Penkku menee taas laitaa ja Akseli menee taas laitaa. Ei kun me jätetään Leevi nyt se tonne noin seuraavaksi. Ja se on Penkku sillain, että toisissa peleissä pelataan toisilla paikoilla ja näin. Hyvä Nikke! Katse ylös Nikke! Se on ihan sama, mitä pelipaikkaa te pelaatte tässä 5-5 kentällä. Ne on kaikki ihan samanlaisia. Vaatii samanlaisia liikkeitä, työntekoa. Yksi vastaan yksi tilanteita tulee joka pelipaikalla. Ihan yhtä lailla pohjapelaaja saa ottaa palloa ja lähteä tekemään maalia. Ei ole yhtään kiellettyä. Ihan yhtä lailla kärkipelaajan pitää tulla puolustaan. Hyvä Julius, hyvä heitto. Vie Jaakko, jes! Vie Jaakko lähelle! Lähde nopeammin! Pystykö Julius pelaa jalalla vaikka hetken? Isosiskon kaverilla. Se silloin jo 11 vastaa 11. Kontrolli sininen. Ota musta kontrolli, jokaisella on. Leevi. Niilo, yksi kontrolli. Hyvä Leevi, siinä on just hyvä näin. Pidä vaan se. Älä anna siihen helppoa. Aivan Julius. Kuka vaihtopelaa tähän, niin mä saan vaihdettua yksi kerrallaan teitä. Tulee hyviä tilanteita. Hyvä puhe Niilo. Hyvä Leevi, hieno tatsi. Saa vetää. Vasuri avaa kun jalka vapaa. Liikkeen Leevi, liikkeen, jes, hyvä. Hyvä Nikke. Jes. Niilo käänny. Valla pelissä, anna paine vaan. Leevi, päälle. Päälle. Hyvä Leevi. Jes. Ihan hyvä toi maali. Pidä omalla. Jes. Pidä omalla. Hyvä Niilo. Ja liikkeelle sininen, liikkeelle pois ruuhkasta. Uskalla ottaa pallo. Hyvä Nikke. Jes, Leki vaihtaa samalla. Leevi jää kärkeen vielä. Vai jätkäät. Niilo, hyvää peliä. Vai Nikke. Vai Jaakko.
Se on aika pitkä sit kyllä niinku varsinkin loppupäivästä. Oo. Oo. No, jos olisi tasakentällä, niin olisi aika helppo vetää 6 ja 6. Sitten että 12. Voi ehkä välillä. Toi on haasteellinen. Huomasin tän niinku nyt, että näillä loppuu jo kohta tää. Nyt on niinku 10.5 jo. Paine vaan, Levi! Hyvä! Sama mulla. Akseli alaspäin. Saat! Hyvä, Akseli! Ei sä heti sinne pelattavaks. Vai Julius? Hyvä, Yri Levi! Yksi haluaa nopeasti pallo sinne. Julius, tuva. Sulla on hyvä jalka, niin pommita siitä vastapalloa, jos tulee semmonen purkupallo siihen. Pallo sinne, pallo, kun tulee noin hyvää. Loistava alko oli. Heti sininen, heti puolustaa. Akseli, Pekku, Leevi. Ei se heti sinne pelattava. Hyvä, Pekku. Pääseekö eteenpäin? Vielä eviten liike, akseliten liike, mikä Pekku voisi heittää. Liike vaan, sininen liike! Kuka on vaan, Levi? Maalille! Vielä Levi, vielä! Hyvä Levi, hienosti oli haettu! Kuka sininen tänne vaan? Ees, hyvä sininen, jatketaan, hyvä tatsi vielä. Pienikke vaan alaspäin duuni. Ota Jaakko itselle pallon välillä, jos on... Alako alapuolelle pelattavaksi joka kerta. Pyydä vaan palloa sinnekin. Hyvä Jaakko! Just näin Jaakko, välillä pitää kuljettaa, niin päästään tyhjää tilaa itsekin, hieno oli. Paine vaan, Niilo, paine vaan! Julius pelattavaksi näissä. Hyvä Niilo, pyydä vaan. Hyvä Yri. Hyvä liike, Niilo. Sä teit vaihtoehdon Niklakselle, että se olisi voinut syöttää myös. Jaakko, yksi kontrolli. Ei ole pakko ihan viereen mennä, mutta pidä kontrollissa se. Niilo, iske nopeammin. Hyvä sininen. Sitten me Niilo, vielä alaspäin. Nikke, vielä alaspäin. Jaksetaan vielä. Missä olisi tila nytte? Jees, hieno peli. Ja Niilo. Mutta kun vaihdetaan, tehdään sillain, että nyt kun me jätetään Niilo sinne kärkeen,
Sä tuut tähän laitaan. Suojanen menee puhelu, se Leevi menee sun kauempaa. Sininen, ota musta jo kontrolli. Nopeemmin vaan. Vielä alko. Katse ylös. Miettikää sininen, kannattaako kaikkien olla siellä pallon lähellä ottamassa sitä pois. Voiko puolustaa tilaa myös? Me auttaa vaan Niilo. Ja Julius. Heti liike sininen. Pyydä palloa, kun oot vapaa. Loistava Niilo. Hyvä Julius. Tosi hieno yritys. Niilo paine. Hyvä. Tai Nikke pelattavaksi. Niilo pelattavaksi. Te liike vaan. Hyvä oli Julius. Hyvä Niilo. Aiko oli hieno peli sininen. Hyvä Nikke, hyvä yri. Niilo, hieno syöttö. Nuskaa ylös vaihtaa. Seuraavasta tilanteesta. Hieno juoksu Nikke oli siellä. Olit just oikeassa paikassa. Niilo ylemmäs jo. Kontrolli sieltä ylempäällä. Anna helppoa siihen. Vänikke! Pia vaan! Väniklas! Jes! Leki vaihtaa samalla, Niilo ja kärkeen vielä! Hyvä jätkä! Hieno peliä, hyvä Niklas, hieno maali, hyvä Jaakko! Hieno maali, hyvä! Pettä! 4-1 vai 5-3? Leivi kiinni jo sinne, paine vaan! Vänilo! Maalille vaan! Hyvä Pekku! Akseli, hae palloa vaan ja kulmapotku! Julius, taas! Tuu siihen pohjapelaajaksi nytten tässä näin! Kertokaas millainen oli turnauksen alku. Eka 30 sekkaa. Otettiin uusi alku. Sitten alettiin pelaa loistavasti. Hyvä. Hyvä Niilo! Mitä? Menikö? Okei, no sit sä voit antaa vastustajalle vapaa potku, jos oli käsivirhe. Hyvä Niilo! Noniin. Peikku, peli. Yes. Sitten heti kontrolli siitä sininen. Seuraa, älä päästä selän taakse. Akseli, ketä kontrolloit? Julius. Onko heti? Heittämällä vaan, kun saat heittää. Hyvä Leevi! Oi, kun hieno Leevi! On ehkä harjoiteltu pomppivaa palloa. Se oli hieno suoritus. Leevi. Oli. Tosi hyvä Leevi! Ne oli kuulemma nimenhuuto, on merkannut kyllä sen sillä lailla. Teisillä. Hyvä Leevi, hieno yritys, hyvä maali vaatii, hieno torjuttaa. Sininen, pitäisikö joku mennä antaa kulmapotkuun? Hyvä Julius, just näin.
Pallo, sininen siin pallo! Vänilo oli. Heti sininen puolustaa, ota mustia kiinni samalla. Onko selä takana? Kontrolloi Niilo vaan, kontrolloi vaan. Väyri Niilo. Venku Akseli liikkeitä. Tehkää liikkeitä, me saadaan tilaa sillä jokin. Pallo rohkee vaan. Akselille apu. Älä jää katsomaan, mitä Akseli pärjää, vaan auta. Hyvä Akseli, tärkeä juoksu. Ja Niilo hetki jakso. Pojat, vaihdetaan kohta vielä. Tehdään sillain, että... Penkku, mitä... Oliko sä tää laitapenkku? Ilmeisesti Nikke menee pohjalle. Alanko kärkee ja Jaakko menee tuonne kauempaan laitaan. Hyvä liike Niilo, ota pallokontrolliin. Hyvä Yri, hyvä Yri. Taas sinne pelattavaksi heti. Heti liike. Heti vaan. Terävimmät liikkeet vaan. Irti vastustajasta. Hieno maali. Hyvä leikki. Vaihdetaan samalla. Vaihto, vaihto. Lippis pois. Peikku jää vielä tähän laitaan. Leevi, tuu vaihtoon. Leevi, vaihto. Leki pelaa sitten. Leevi vaihtoo, Pekku pelaa. Nyt vähän terävyyttä myös vaihtoo. Tulee juoksu jalkaa. Vaikka jalalle ei anna lyhyttä jos. Vasurilla yli. Ei saa pidä omalla vaan. Mä yrin Nikke. Mä Pekku just näin liikkeelle, jes. Jaakko mukavaa sieltä. Mukavaa. Näin, jes! Hyvä Yri Jaakko, hyvä Niklas oli syöttö. Jaakko, huomasitko, että kun tuut sieltä tyhjää laittaa ylöspäin samalla, niin saadaan pelattua sinne. Hyvä liike oli. Hyvä just sinne omaan kiinni, jes! Voit Jaakko peittää keskustaa samalla ja tässä vastustaja sinne laidan puolelle. Hyvä Nikke, pääsetkö itse? Yes. Ota kädet mukaan vaan suojaa. Ei mitään, hyvä Yri. Sitten vaan oma paikka. Muista Nikke ottaa käsisuojaukseen, vai jos yrittää tulla tuossa sivulta juosta vierelle, niin pidä vaan tuossa noin ja pallosuojauksen puolella. Muuten tosi hyvä kuljetus. Maltti vaan siinä, puolusta tilaa samalla, älä päästä selän taakse. Valako. Vie Pekku. Ei oteta tähän peliin enää, tää loppuu kohta. Nyt sininen, tarpeeksi täältä takaa joku? Alako tai Pekku? Benjamin, pakita! Pallot tulee kaikki tänne ylitte. Pakita vaan! Pakita vaan, sä pääset kyllä palloon. Vie sininen, vie, vie! Vie, vie! Hyvä Jaakko! Pekku pelattavaksi! Julius pelattavaksi! Sininen, pelaa, pelaa, pelaa! Hieno laukaus, Niklas! Saa tuulettaa, hei, noin hieno vetoa!